Hippos, Monnarin kahvila, JK-bussi tuolla odottelee. Lähdetään katsoa vuoden 2024 maaottelua Olympiastadionille. Tervetuloa uuden videon pariin, missä se Joonas Rinne näkyy. Tuolla noin Joonaksen kanssa. Toinen joukkue, jossa Jaakko Hanhinen jatkaa laskuja ja edullinen reissu kaikin puolin. Bussi ja linja-autokyyti ja hyvää urheilullista seuraa, niin tuo takana näkyy. Reissu tehty, Helsingissä ollaan. Joonaskin selvisi tänne stadionin taustalle. Täällä lähdetään stadionia. Stadionin sisään. Mulla otti tuplaa, se kerkes pyörähtää, mä en kerennyt sitä. Sisälle päästy Joonaksen kanssa ja hupparikin tosiaan tullut nyt hankittua. Vaikka keli vähän viilenisti, niin pitäis kyllä tarjeta. Isojen avajaiset. Kahvin kanssa odotellaan tässä. Arvoisa kisayleisö, oikein lämpimästi tervetuloa legendaariselle Suomen Olympiastadionille, Helsingin Olympiastadionille. Te olette ennen kaikkea tehneet upean työn, että olette tulleet kannustamaan suomalaisia ja ruotsalaisia urheilijoita tänne Olympiastadionille. Se on tärkein ja vaikuttavin työ, minkä voitte urheilijoille tehdä. Kiitos teille oikein lämpimästi siitä. Uskokata jälkää, tämä maaottelu tänään on 99. kerta. Ja se on ainutlaatuista koko maailmassa. Me Ruotsin yösuurliiton kanssa teemme kaikkemme ja uskomme siihen vahvasti, että maaotteluperinne jatkuu myös tulevaisuudessa kymmeniä, kymmeniä ja kymmeniä vuosia.
Seppäselle ja sijoitus ainakin toi, tai ei vielä luvata, mutta tällä hetkellä kakkosena ja heitto vuoroa Ruotsin Sörby. Sitten Risit, joka paita välissä sitten Kuusen. Keronen kuudetta. Hattu siellä. Ja 5 tonnilla vauhti kiihtyy aivan silmissä. Ruotsalainen nyt kärjessä, Kuusen kakkosena sitten Helander. Ja nelikko on hiukan irti. Viimeinen tonni tuli tosi kovaa tosiaan 2.30 jopa alle, ettei ihme, että siinä tota kolmen tonnin esteiden juoksia vei sen, mutta se oli ainakin omasta mielestä kiinnostavin matka, mistä 5 tonnia. Yritysten tavoitteena varmistaa, että suomalaiset liikkuvat lapset ja nuoret saavat parhaan mahdollisen tuen ja kannustuksen kannustuksensa parissa heidän kyvystään, tarpeistaan ja haasteistaan liikkuvat. Syntäviä pohjalapeudet tekee urheilukumppaneidensa kanssa Ei
Tällä viikolla on tosi kovaa ja ajattelin, että mitenhän ei alannut tästä ratajuoksusta tykkää, mutta tuntuu tosi hyvältä ja vahvalta, niin on ihan hyvät lähtökohdat sitten maralle ja puolikkaalle. Kiitoksia ja onnittelut voitosta yleisö Alisa Vainio! Yeah.
siitä 5 pinnaa. 4 pinnaa heikennys on. Stadionilta poistuu tyytyväisiä. Suomi voitti. Suomi! Jees. Missä tulee noin muut? 2 pisteellä Suomen miehet voitti. Se meni tonne vitonen meni tasapisteen. Niin ruotsalaiset ei päässy ohi. Se oli kyllä hieno. Naiset oli jo sitä ennen ratkaissut voiton. Mä en niistä pisteistä tarkkaan muista, mutta historiallinen miehissä ja naisissa voitto. Ei ole varmaan vähän aikaa tullut takas sitten Jyväskylään. Helsinki tuolla takana. Linja-auto odottaa sitten Keski-Suomeen 3 tunnin istuminen. Mutta uutta videota taas sitten huomenna jo YouTubeen. Morjesta!